Mitä me herättiin täällä? Mikä tää paikka on? Mä en tiedä. Joku syösi mua. Mennään äkkiä pois täältä. Mitä täällä tapahtuu? Siiri! Täällä Elli! Siiri! Siiri! Kuka sä oot? Ai mitä mä oon? Hei! Mä oon oikeesti. Kuulee. Muista tehdä se katoja. Mitä meille tapahtuu? Missä sä oot, Siiri? Mä oon täällä. Siiri? Elli! Ui, missä me ollaan? Elli! Niin! Missä sä oot? Täällä. Oot sä? Mitä meillä on? Onko meidät kirottu? En mä tiedä. Kuka sä oot? Ai mä vai. Missä me ollaan? Mä en tiedä. Tuu mun viereen. Se tulee se yhtäkkiä. Haha. Onpa upea juttu. Tiedätkö mikä se on? En. Ai mä jäin tänne. Auttakaa! Auttakaa! Mä tuun auttaan! Kiitti. Jatkuu ensi jaksossa. Laittakaa peukkuu tai tilatkaa kanava. Ja ehdottakaa mitä haluatte seuraavissa. Niin, mutta se